Kotona kotihommat videon osa 1. Olen mummi, niin kuin tiedätte. Ui, minä vain pian. Mitäs sanoisit, jos minä veisin lapset pitämään hauskaa flamingoon? No, mitä sanot? No, voit sinä viedä ne. Selvä. Minä otan lompakkoni mukaan ja sinne otan 1000 euroja. Kuinka mummilla 1000 euroja? En uskoisi. En minäkään. Älkää uhkaista. Hän on vanha. Selvä, selvä. Ai, lähdettekö minun kanssa flamingoon? Joo. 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 Entäs sinä, Kiilto? Joo. Hyvä. Minä menen laittamaan lompakkoni. Pakatkaa uimakamppeet mahdollisimman pian. Selvä. Mä rupean sit heti pakkaa. Mäkin. Mun pitää ottaa tänne tällainen rasva. Pyyhe. Shampoo. Eikä mitään muuta. Paitsi mä otan meille kaikille matkaeväitä. Missäs mun pyyhe on? En tiedä. Niin, koska otat meidän perheen aina. No oma on ongelma. Kumpa mulle olisi oma? Okei, me ollaan pakattu, mummi. Selvä. Lähdetään ihan pian. Yes. Ai, älä nytten. Mennään alas odottamaan. Odottakaa mua. Nyt minä tulen! Odottakaa, se oli vähän jumissa. Pääsinpäs alas. Lopeta, Kilto, sinun äänesi voi mennä pilalle. Katso nyt, typerä Kiilto. Alas nytten, et pääse matkalle, jos sinä pelleilet. Etkö ymmärrä, että se tekee sen tahalleen? Sinun pitää ymmärtää, että tämä video on nyt YouTubessa. Joten ole hiljaa. Senkin näsäviilatas. Hän luulee aina tiedämänsä kaiken. Noin, odotetaan tässä bussia. Mitä? Eikö mennä kävellen? Se oli vitsi, mennään. Joo, bussi olisi mullekin. Onkos tämä se flamingo? Joo. Mitäs tahdotte? Uimareissun vaiko yökyläilyreissun? Haluamme vain uimareissun. Montas teitä on? 4, eikö siis 5? Selvä. Niin, eli 5. Hyvä. Selvä. Haluatteko rauhassa uida vai kaikkien muiden kanssa? No sentään niin minä muita flamingosta pakota pois. Kyllä sanoisin, että kaikkien kanssa. Häh? Kaikkien kanssa, just. Mä olisin halunnut oman kylpylän. No, jos te olette oman, niin kyllä se minulle sopii. Ei, kyllä me kaikkien kanssa olemme.
Ei sentään muita pakoteta sieltä pois. Selvä. Elikkä 1000 euroa. Anteeksi. 250 kimpleä. Selvä. Voi, kuinka paljon tämä maksaa? Kas. Näin. Nämä ovat markkoja. Oi sentään! Älä sentään huuda, mummi. Voi. Minä en ole katsonut. Nuo ovatkin markkoja. Voi. Älä haittaa. Markat ovat kyllä arvokkaita, joten ne kelpaavat. Pääsette Flamingoon. Jee, kiitoksia. Kaapin tieltä pois. Kypäsykset, kun olette olleet se kaupassa. Mitäs te vielä haluatte? Ei mitään. Kato, mä otin tämmöisen pyyhkeen. Muuten mulla on vaan 2 esinettä täällä. No, ottakaapas tavaranne pois ja sitten mennään. Vähäksi aikaa musta, sori vaan. Tässä ei ehkä kestä hirveän kauan. Minä otin jo vaatteet pois. Saanko mennä? Mene vaan, mutta älä huku. Ei siellä voi hukkua, mummi. Mikäkin vaate. No jättäkäähän matkalaukkunne sinne. Mennään. Eikö pyyhkeet pitäisi viedä jonnekin? Ei täällä ole sellaista paikkaa. Voi miten hieno paikka. Täältä tuunkin. Ja vettä tulossa. Voiko tulla? Joo. Mitä ihmeen vettä on muka tulossa? Varo mummi, siihen juuri tulee vähän vettä. Niin tuleekin. Joten minä olen siinä. Joo. Voi mikä kaste. Hei, pääseks mäkin? Joo. Tuolla on vaatekauppa, kattokaa. Tässä näkee vaatekauppaa. No haluatteko, että minä menen sinnekin? Joo, tietysti. No, tunnin päästä. Mennään jo mummi, minä haluan vaatekauppaan. Minäkin. Niin, minäkin. Siellä on upeita vaatteita. Mennään sitten. Tietokoneella ihan valmis. Oh. Minä Toi otan mustekkalan lonta. Suhun meistä kummasta. Varo vaan. Haluatko pyyhkettä? Milloin on? Tässä.
tämmönen märkä rätti, mikä jää, jonka kaivoin pikkusten sennusta. Pikkuset ovat hamstranneet sen. Tämähän on oikeasti sohvan peitto. Niin. Mutta kun Minä menen vaatekauppaan. Hei, mä haluan mun mekon sieltä. mä haluan mun paiton sieltä. Väksä kapi meek, sorry. Voila, mä menin jo. Moikka. Mun mielestä ripsani jahdita itteeni. Osaatko tulla sinne Osaan. yksin? Osaan tietysti. No, Lenni. jos minä menen jo, niin oli sitten nätisti. Joo, olen. Ja äläkä lähde kenenkään mukaan. Äläkä ole Joo. pelleille. Ja vielä Lähdetään, joo. Niin. No mitäs haluaisitte? Odota nyt typerys, minä valitsen täältä. Minäkin valitsen. Haluaisin tuon korun. valitse mulle. Valitse itse. Haluaisin tämän korun. Mitä kukin haluaa? Minä haluan tämän. Minkä? Nämä lasit. Mitä? Ethän. No ota sitten. Sä voit ottaa nämä korut. Missä mä otan ne lasit? Minkä minä ottaisin? Tuolla kaapissa on lisää. Ota sinne hattu. Tai panta. Täältä löytyy kauhea kasakin vaatteita. Ja haluan myös tämän laukun. Minä haluan tuon Minkä? yhden laukun. Tuleeko enää muuta? Ei. Otetaan hänellekin joku. No niin, Ota vaikka tuo pinkki hame hänelle. Hän haluaa olla kaikista kaunein. Ei, se toinen pinkki. Tämä. Ja hattu hänelle. No niin, ostetaan nämä. Tuossa markkoja, kelpaako ne? Joo. Joo, tuossa tsk. Mennään. Kaikki ostokset ovat tehneet. Nämä olivat sinun. Minä en kokenut itseni. Saatko 3 juttua? Sain. Kaikki sai vain 2. Hänellä oli silmä... Niin joku antoi tämän minulle. Sinä voit ottaa korun pois ja antaa sen hänelle, koska hänellä ei ole kuin lasit. Kiitos. Noin, nyt kaikilla on saman verran. Ja tähän tämä jaksokin päättyy. Ja ensi kerralla isä ja äiti menevät elokuviin ja minä jään hoitamaan heitä kaikki. Älä nyt! Nyt on meidän vuoro esiintyä tälle kameralle. Mä ainakin puen nää sitten tämän videon jälkeen. Mäkin puen. Sitten. Kattokaa. Au. Hihi. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Olkaahan iloisia, että te osaat. Tai ei mitään. Tämä oli joku tilanne. Ensi kerralla siis minä
taas näkyy ja minä hoidan kaikkia. Voi oh my god. No kiitos kun katsoitte tämän videon. Moikka!